Pannaanko se siihen keskelle? Kyllä mä luulen, että Esko oli ihan otettu siitä, että mä oon kiinnostunut hänen muistoistaan ja että mä teen niistä jotakin omaa. Mutta sitten hän on sitä mieltä, että ei tässä, niin kuin, ei hänen elämässään ole aineksia minkään oopperaa. Niin kuin näin, että ei hänen elämässään ole sellaista dramatiikkaa. Saippua opera. Mikä kiinnostaisi niin kuin suuta yleensä. Ja mun mielestä niin kuin mä oon aina kiehtonut musta isän ja äidin elämässä on hyvin, se on just niin kuin aina ollut. Siinä on ollut paljon dramaattisia aineksia. Ja ehkä myös ne hahmot jo sinänsä siis. Joo. Henkilöhahmot. Muistan Maija Toppilakin on kirjoittanut mun vanhemmista. Missä? En mä tiedä. Siis itselleen. Niin kuin sä oot siis kertonut, niin. että sä innostunut. Joo. Joo. Että tietysti mähän sen teen ja mähän sen väritän, mutta... Niin, mutta ei silloin. Ei. Ja oli sellaisiakin asioita, mitä isä on puhunut aikaisemmin ja joihin se ei nyt puuttunut. Joo. Annat sä mulle leivän päälle pari tofua? Joo. Mitä se puhuu Missä on mun kaljalasi? Ai tässä. Niin. Kyllä se puhuu jotakin. Nimessä siitä, että miten mun äiti tuli uskoon. Niin aikaisemmin se on selittänyt sen sillä, että kun hän jäi kotiäidiksi. Et ikään kuin se turhaamalla. Niin. Nyt hän oli sitä mieltä, että mun äiti oli siinä elämänvaiheessa, että hän oli saanut kaiken haluamansa. Hän oli naimisissa ja hänellä oli lapsia ja työpaikka. Ja Se halusikin ottaa. Niin ei, vaan että sitten hän rupesi miettimään, mitä muuta elämässä voisi olla. Mitä niin, että hän rupesi etsiä elämälleen tarkoitusta. Ja hän ei, niin kuin näin, että hän on aikaisemmin puhunut siitä, että heidän suhteensa oli perustunut tasa-arvoisuuteen. Ja tämä heidän suhteensa perusta meni jotenkin rikki siinä, kun hän ja äiti jäi kotiin. Ja tämä selitys niin kuin mun mielestä on parempi ja se vastaa enemmän mun omia muistikuvia.
တောင်ကမြတ်နဲ့စီဘိုးလေးမောင်ကိုစီစီဘိုးလေးညောစီယာဝီအနွေဖျားစီတိုင်းမျိုးနဲ့ပေါင်းလို့ကြည့်ရဲစကိုင်းကြရရဲ့အကြောင်းဖက်ဆိုထားတဲ့ဇေယျကောင်းတာဆိုတဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်တယ်ဆက်လက်ပြီးဒီစမတရားတော့ကေအပီတို့ပါတယ်
ပြောလာတယ်တော့သိစံဘာသာဝါနဲ့ပြောမိကြတဲ့အကြောင်းကိုအဲ့တော့ရှိစတဲ့ဖွဲ့လာပြီးကဲအောင်ဆိုတော့ဒီတော်ကြီးအောင်ရဲ့သုံးတော်နဲ့ဆိုတဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Tämä on se klassinen herkkupirkko, jossa on vaan mustia. No näin mä ymmärsin, että kun Pietarasta oli puhe, niin se Joo, oli herkkupirkko. nyt on pakko saada.